taas actionin pariin. Siellä on seinäjokelaisellakin kyllä matto kokemusta näin.
kummallisen näköinen hänellä. Ei tunnu kotijännitystä painavan. Että, ja saman tien, tuo on muuten Tonin yksi bravuuri, kun kaveri potkaisee kylkeen, niin hän ottaa kiinni ja vie mattoon heti. Ja saman tien syösti ja sit, se on nähty monesti, kun ollaan käyty reenaamassa Porissa. Ja pientä tollaista, pientä siinä scramble oli, mutta tota, kyllä siinä on kyllä hyvä von Flute-jokin haku menossa. On siinä. Mounttiin päästiin saman tien, Aaltonen on nyt mautissa siinä ja siitä voi vähän lähteä pommittelemaan sitten, jos saa nostoon käden jostain siitä. Pommeja perään! Oi, on siitä kiljotiin! Kaveri sai underhookit haettua hyvin. Nyt siellä Oomakki hakee fiksusti vähän noin naruihin päin, niin se vaikeuttaa tätä. Siellä Toni jakaa oikeutta! Oikein olan takaa! Ja kyllä siellä vasen käsi kyllä niin kuin pari kertaa käväsi siellä Oomakin naamaa vähän kohentamassa. Tuomari raahaa oletettavasti vähän kauemmas tämä tilannetta naruista, että pääsee tilanne jatkumaan siinä. Kyllä joo, siihen tuomari haki keskelle tämän mount-tilanteen ja peli jatkuu. Ja kyllä nyt Toni hallitsee tätä mattokähäkkää. Ja sieltä selvä sarja! Vapaa puristus! Ja hän! Oi että! Siellä taistellaan kovin vastaan takakuristusta, mutta... Ja sieltä! Kyllä, Toni Aaltonen, ensimmäinen erä, Rear Naked Show's takapuristus. Ja yleisö on aivan Toni, katsokaa. Kyllä. Ja siellä Urholini veneeksi, mutta se oli hyvin. Selvä gameplani oli kyllä, mattoon vietiin pareja pommeja mountista. Oomakki koitti siitä kääntää itsensä mountista pois, jätti selä auki. Saman tien hukattiin sieltä sen käsin niskan alle. Hyvin kaivoi Toni kaulaa. Oli ja hyvin kun saatiin kaula, niin se litisti näin Oomakin aivan siihen mattalle. Se oli aivan löysä ja sitten käännettiin lopussa vielä takaisin itse selälle. Se oli illan viimeinen vapaarimatsi. Ja tässä nähtiin Tonin matto-osaaminen. Ei ihmekään, kun hän on purppuraveinen. Vaikuttava esitys kaikin paljon. Siellä valitettavasti joutuvat seinäjokelaiset lähtemään nyt 2-1 tilanteesta sitten takaisin kotiin päin. 1-2! Niin aivan 1-2, mutta tosiaan, että ei ollut häpeäkään. Kyllä Oomak veti niin pitkään kuin pystyi, mutta toi Aaltosen paine oli matossa aivan liian kova, että ei siellä niinku ollut paljon sanomista. Ei turhaan ole ainakaan saanut purppuraa myötä. Kampo-ohjelmisuuksen ja Dark Tilander, Dark Ennen Fight,
on tullut siihen pisteeseen, että meillä on yksi matsi vielä jäljellä. Ja se on kotkunyrkkeilyä. Vaihdetaan tuomaristoa tänne kehään. Tässä vaiheessa on tiedoksian vapauttelu tuomareille. Yksi varjo vielä jäljellä perkoa tuohon kehään. Tänään potkurykkyyn pariin ja tosiaan tällä hetkellä on viimeinen matsi. Vaikka...